No niin, tervetuloa kaikki tänne haastatteluun ja niin meillä on tänään haastattelijana Ari-Pekka Elomaa ja haastateltavana Saara-Sofia Sirén. Ja jos teillä tulee kysymyksiä, hihkaskaa, tämä mikki tulee sinne, niin mä tuun antaa teille, sitten saatte tämän mikin, muuten se ei kuulu. Niin joku merkki, niin mä tuun sitten antaa tämän mikin teille. Kiitos. Noin, kiitoksia. Tähän alkaa hyvin. Tekniikkakin toimii ja vielä oppilaiden toteuttamana, niin tämähän on tosi hieno juttu. Mutta tosiaan meillä on nyt ilo ja kunnia saada vieraaksemme ihka elävä kansanedustaja, Saara-Sofia Sirén. Ja mitä sulle kuuluu? Kerropas vähän, että mistä tulet, minne menet. Sulla on ilmeisesti tänäänkin aika tiukka minuutti aikataulu. No kyllä vaan. Kiitos ensinnäkin kutsusta. Olipa mukava tulla ja oli kiva nähdä pitkästä aikaa. Ja niin ihana kysymys heti alkuun, että mitä kuuluu. Aika hyvää kuuluu. Tämä kevät on aika tiivistahtinen ja tänäänkin on tiivistahtinen päivä, niin kuin arvelitkin, mutta ehkä on pikkasen niin kuin parempi meininki nyt kuin tuossa muutama viikko takaperin tai jos ajatellaan syksyä. Viime viikko oli tosi merkittävä, kun sitä edelsi toi kehysriihi, josta saatiin tosi hyviä tuloksia. Sotekin nyt kähti pikkasen eteenpäin, eli tämä sosiaali- ja terveyspalveluiden iso uudistus. Ja ihan mukavissa työn merkeissä. Ja työtä ilmeisesti tosiaan riittää vielä seuraavat 3 vuotta ja sen jälkeen uusi 4-vuotiskausi. Ja miltäs tuntuu olla tuollainen pätkätyöläinen? No sehän on tätä päivää. Tähän on mulla ihan ruhtinaallisen pitkä työpätkä. Mä oon ollut pätkätyöläinen niin kauan, kun mä oon työelämässä ollut mukana ja niin on moni muukin nuoremman sukupolven edustaja ja varmaan tosi moni teistäkin. Et työmarkkinat ja työelämä muuttuu siihen suuntaan, että työsuhteet on lyhkäisempiä ja ne on paljon monimuotoisempia. Et aika harva tänä päivänä varmaan on saman työnantajan palveluksessa tosi pitkään. Mutta 4 vuotta on pitkä ja lyhyt aika. Se on siinä mielessä aika lyhyt aika, että mun mielestä niitä päätöksiä, mitä me tehdään, niin pitäisi katsoa paljon pidemmällä tähtäimellä. Ja politiikassa on se huono puoli, että poliitikot hirveän helposti katsoo aina vaan niitä seuraavia vaaleja. Ja silloin tehdään lyhytnäköisiä päätöksiä. Ja varsinkin tällä hetkellä, kun meillä on niin valtavan isoja haasteita, isoja asioita edessä, niin ehdottomasti pitäisi olla tähtäin pidemmällä ja siellä tulevaisuudessa riippumatta siitä, että onko mä tai joku muu siellä. No tosi hyviä skarppeja kysymyksiä nuorilta ja mun mielestä näissä kysymyksissä välitty kiinnostus ennen kaikkea tätä kansanedustajan työtä kohtaan, mikä on mun mielestä ilahduttavaa. Että kun se kansanedustajan työ on paljon muutakin ja itse asiassa yllättävänkin erilaista kuin se, että mitä voisi ajatella pelkästään lukemalla iltapäivälehtiä tai katsomalla uutisia. Et siihen liittyviä ja sitten ajankohtaisia poliittisia aiheita, että selvästi valistunutta porukkaa, että liekö heillä erinomainen opettaja. Mä luulen, että oppilasaines on sen verran valistunut, niin kuin viittasit, että ei tästä saa huonoa porukkaa tekemälläkään, vaikka olen kovasti yrittänyt. Mutta niin, onko nyt jotakin kysyttävää tähän ihan loppuun vielä sieltä yleisön joukosta, eli Puropellon yläkoulun 9F ja 9H-luokka on täällä kiltisti istunut ja seurannut kiinnostuneen näköisenä, että mitä kansanedustaja Sirén on meille tänään puhunut. Jos ei, tähän kohtaan. Aha, täällä. Kiitoksia. Eli nyt mennään vähän siihen sun omaan taustaasi ja siihen, että olet niin nuori ja vähän aikaa siitä, kun olet käynyt koulua. Mutta hallitusohjelmaankin on ihan kirjattu tämä tunti liikuntaa päivässä tänne näille nuorille. Me on kovasti sitä asiaa pohdittu ja mietitty. Meidän oppilaista aika iso osa kulkee pyörällä. Se on varmaan se vartti suuntaansa. Eli siitä tulee ehkä se 0,5 tuntia päivään aika monille. Mutta sitten meidän koulurakennus on tällainen kuin tämä on. Eli meidän on hurja hankalaa tänne saada mitään semmoista päivän liikuntatuokiota. Annappa meille vähän vinkkejä, mitä me tehdään, jotta me saataisiin kaikki liikkumaan tunniksi päivässä. No kiitos aivan erinomaisesta ja sydäntä lämmittävästä kysymyksestä. Nimittäin jos mä ajattelen koko hallitusohjelmaa,
niin tämä yksittäinen kirjaus, yhden lauseen mittainen kirjaus on ylivoimaisesti paras tai positiivisinta, mitä siinä hallitusohjelmassa on mun näkökulmasta, kun tämä tausta on mikä on. Ja on ollut tosi mielekästä olla mukana tätä tunti liikuntaa tavoitetta edistämässä. Se on juurikin näin, että se tunti liikuntaa päivässä voi tulla 5 minuutin pätkistä. Eli se ei tarkoita sitä, että jokaiseen koulupäivään niin ala- kuin yläkoulussa siis kummassakaan lisättäisiin väkinäisesti joku tunnin liikuntapläjäys, vaan se ylipäätänsä tavoittelee tällaista aktiivisempaa elämäntapaa ja lähtökohtaa. Koulumatkat on 1, välitunnit on 1, erityisesti alakoulussa erilaiset kerhot ja harrastemahdollisuudet on 1. Mutta se kaikkein merkittävin, missä on ehkä eniten tekemistä ja mikä ottaa varmaan pidemmän aikaa, on se varsinaisella oppitunneilla tapahtuva tekeminen. Jos ajatellaan lapsia, niin itse asiassa varmaan aika harvalle lapselle kaikkein paras tapa oppia on istua paikallaan ja kuunnella. Ja ollaan puhuttu nyt paljon esimerkiksi siitä, että minkälaisia ne luokkahuoneet tulevaisuudessa on, kun puhutaan uusista oppimisympäristöistä. Et ehkä ne ei olekaan pulpetteja, jonka takana on staattinen tuoli ja siinä on pakko istua paikallaan se koko aika, vaan siellä oppitunneilla voisi myöskin olla ehkä jotain taukomeininkiä. Mä oon itse joogaopettaja myöskin koulutukselta, niin hyvinkin voisin nähdä, että tekisi ihan hyvää muutama pieni venytysliike, mitä myöskin tehdään itse sivistysvaliokunnassa ihan säännöllisesti. Meillä on jumppakepitkin siellä käytettävissä, muissa valiokunnissa ei, mutta... Hutkitte toisianne jumppakepeille. Joo, kyllä, joo. Tarpeen tullen ne voi toimia siinäkin tarkoituksessa, mutta myöskin, että voisiko sitä oppituntia rakentaa sillä tavalla, että se ei edellyttäisi sitä paikallaan istumista, vaan siinä olisi pikkasen myöskin liikettä mukana. Ja tämä on niin valtava ikään kuin sellainen ajattelun muutos, että se koko opettaminen pitää ajatella uudella tavalla. Ja senpä takia valtaosa tästä, tämä on niin sanottu kärkihanke, eli tällainen poliittinen tavoite, mihin poikkeuksellisesti näinä aikoina myöskin satsataan rahaa, niin tässä kärkihankkeessa suurin osa siitä rahasta menee opettajien kouluttamiseen, täydennyskoulutuksiin, jotta opettajat sais niitä välineitä. Mutta nyt jo hyvä paketti materiaalia on siellä Liikkuva koulu kotisivuilla, jossa on ikään kuin näitä hyviä käytäntöjä kerätty, että ei tarvitse sitä pyörää keksiä ihan uudestaan. Mutta kai se tärkein ajatus on siitä, että se voi muodostua pienistä pätkistä ja pienistä palasista. Tässä tulee tietysti, ei kenelläkään ole mitään sen suurempaa kysyttävää enää, niin Puropellon koulu kiittää kovasti siitä, että ehdit tulla tänne ja ehdit istua näin kauan täällä meidän seuranamme. Ja avasit kyllä kansanedustajan työtä varmasti semmoisella tavalla, että meidän 9F ja 9H-luokat ovat nyt muita paremmassa asemassa, kun ovat kuulleet tämän tyyppisen esityksen. Mutta jos ei mitään muuta, lopetellaan tähän. Ja kun päivän viimeinen tunti on, niin olkaa varovaisia siellä ulkona, älkää jääkö autojen tai kaatuvien puitten alle. Kiitos.